Pakolla Mervitellä, moi. Sellaista asiasta tänään, että niin kuin hevosen kanssa etenemisvauhdista. Eli siis kun hevoselle vaikka opetetaan jotakin uusia asioita, niin sellainen juttu, että jos sä yrität edetä nopeasti, niin se loppujen lopuksi sä etenet paljon hitaammin kuin silloin, jos sä etenet hitaasti. Vähän kryptisesti selitetty, mutta siis kerron tarkemmin. Eli siis itse kun koulutan hevosta, niin mulla on paljon pieniä palasia. Ja kun mä etenen niissä pienissä palasissa, niin mä loppujen lopuksi saan edetä nopeammin kuin silloin, jos mä etenisin niissä semmoisissa isommissa palasissa. Eli että jos etenee isommissa palasissa, niin isoihin palasiin joutuu käyttämään enemmän aikaa. Mutta kun etenee niissä pienissä palasissa, niin niihin pieniin portaisiin siinä etenemismatkalla tarvii käyttää vähemmän aikaa kuin siihen, että menee niitä isoja palasia. Koska se hevonen paljon hitaammin pystyy niin kun ottamaan sen asian isoissa palasissa ja niin kun ymmärtämään sen asian isoissa palasissa. Mutta kun se opettaa pienissä palasissa, niin se ymmärtää sen pienen palasen. Sitten sä voit opettaa sen seuraavan pienen palasen, mikä se on helppo ymmärtää. Ja taas seuraavan pienen palasen. Verrattuna siihen, että sinne tulee se hirveän iso joku juttu, paljon asiaa kerralla, niin sillä menee hirveästi aikaa prosessoida se asia ja oppia se. Eli sitten siinä tosiaan käy sillä tavalla, että jos sä yrität niin kuin harpata, sä yrität mennä nopeasti ja sä haluat, että se nopeasti etenee ja pitäisi tulla jo tulosta ja sen pitäisi osata sitä ja tätä ja tuota jo, niin silloin kävi niin, että sä oikeasti etenet hitaammin. Eli se, miksi mä monesti puhun varsinkin noista, no varsinkin ykköskurssin, maastakäsittelykurssin asioissa, niin siitä, että ne on oikeasti aika helppoja ja nopeita ja yksinkertaisia harjoituksia ja että yleensä niin kuin saa aika nopeasti tuloksia. Niin siis siitä syystä, että jos sä osaat tehdä ne tehtävät tosi hyvin, niin sä oikeasti saat aika nopeasti tuloksia. Totta kai se vaatii työtä, että sä opettelet ne harjoitukset ensin niin hyvin, että sä teet ne oikeasti oikein, että et ei varmastikään niin, että kun sä nyt oot yhdessä harjoitellut niitä harjoituksia, niin sen jälkeen sä oot mestari siinä, ja sen jälkeen sä saat kaikilta hevosilta niin ihan tosi hienoja tuloksia heti. Eli siis mäkin olen harjoitellut näitä asioita jo siis niinku yli 15 vuotta. Niin totta kai niinku mä saan jo sieltä aika nopeasti tuloksia, riippuen tietysti yksilöllisesti toisten hevosten kanssa menee enemmän aikaa mullakin, ihan samalla tavalla. Ja sitten toisten hevosten kanssa jotkut asiat onnistuu hirveän nopeasti, ja sitten taas jossakin toisessa mun tarvii käyttää niiden kanssa enemmän aikaa. Mutta jotta säkin pääset siihen pisteeseen, että sä saat niin kuin nopeasti tuloksia, niin sun tarvii ensin tehdä töitä, että sä opit ne asiat niin hyvin, että sit sä pystyt käyttämään niitä eri hevosilla niin, että sä saat nopeasti hyviä tuloksia sieltä. Mutta se, mikä pitää niin kuin muistaa, on se, että jos sä etenet isoissa portaissa, sä ajattelet, että no mä en tee tota juttua nyt tässä, että ei se tällä hevosella, ei tarvitse tehdä, kyllä se tämän osaa, mennään ton yli, ei tehdä sitä. Niin loppujen lopuksi sä joudut tekemään todennäköisesti sen työn jossain välissä, ja sä joudut tekemään sen sitten isomman työn silloin myöhemmin, jos sä et ole tehnyt sitä silloin, kun se olisi niin kuin kuulunut tehdä siellä perustassa. Esimerkiksi nuoren hevosen koulutus, tai sitten vaikka niin kuin maastakäsittely, niin kuin harjoitukset, että miksi ne tehdään yleensä jossain vaikka tietyssä niin kuin, järjestyksessä. Niin sellainen juttu tuli vaan tuossa niin kuin mieleen siitä nopeudesta, että miten hevosen kanssa edetään. Ja se, että mä oon usein siis hämmästynyt siitä, että miten nopeasti se hevonen oikeasti etenee. Ja ennen kuin mä itse opin näitä juttuja, niin mä olin tosi niin kuin siis semmoinen, että tuntuu, että päätä vaan hakkaa seinään, miten tämä ei niin kuin edisty ja miten mä en niin kuin osaa, että mitä mä teen väärin, että ei tämä ei nyt niin kuin onnistu tämän hevosen kanssa ja ei kun tämä menee vaan tämmöiseksi taisteluksi ja molemmilla on pahaa mieli ja tuntuu, että mistään ei tule mitään ja sitten ehkä välillä tulee jotakin pientä edistystä ja sitten taas tuntuu, että taas ei niin kuin edetä. Niin siis se oli myöskin pitkälti sitä, että mä odotin ehkä vähän liian isoja edistysaskelia ja sitten mä vaadin liikaa. Ja sitten kun mä opin sen, että mun pitää olla paljon tyytyväisempi paljon pienemmistä asioista, mitä se hevonen tekee. Mun pitää huomioida, että hei vitsi, tänään se teki vähän paremmin kuin eilen. Ja sitten se taas seuraavana päivänä tekee todennäköisesti vähän paremmin kuin eilen. No sitten joku päivä ei tule edistystä, mikä on täysin normaalia. Sitten taas kohta sitä tulee. Että se on ihan täysin normaalia. Mutta se, että mikä ainakin itsellä oli aikaisemmin se ongelma, että mä oletin liian isoja juttuja ja sitten mä yritin saada sitä niin kun selittämättä hevoselle riittävän pienissä palaissa niitä asioita ja tekemättä sitä perustaa kunnolla. Mutta sitten mä löysin semmoisen
tosi ihana valmentaja, joka oikeasti keskittyy siihen, että ne perusasiat tehdään hyvin. Ja sitten kun ne perusasiat tehdään hyvin, niin sitten ne haastavimmat asiat rupeaa sujumaan sieltä sitten pikkuhiljaa myöskin. Mutta sen perustan tarvii olla vahva. Ja niitä vaan sitten niinku jauhettiin. Ja yhtäkkiä sitä huomasi, että hei vitsi, tämä hevonenhan tekee esim. Aivan täysin eri asenteella asioita mun kanssa verrattuna siihen, että mitä se teki aikaisemmin, koska se meni semmoiseksi niinku taisteluksi, koska mä en osannut selittää sille hevoselle tarpeeksi hyvin niitä asioita. Eli siis se, että kun me ihmiset ollaan helposti vähän kärsimättömiä ja halutaan nopeasti tuloksia, niin voit motivoida itseäsi sillä, että loppujen lopuksi saat parhaiten tuloksia ja loppujen lopuksi nopeimmin tuloksia sillä, että sinä selität ne asiat hevoselle perusteellisesti, rauhassa ja hyvin. Etkä edes odota, että niitä tuloksia tulisi nopeasti. Niin sit sä voit olla yllättynyt siitä, että oho, tämähän sujuikin näin nopeasti näin hyvin. Ja että jos sä teet ne asiat oikeasti fiksusti, niin mä oon ainakin nykyään siis hyvinkin monesti yllättynyt siitä, että hei okei, no tää hevonen oppi nyt jo näin nopeasti tekemään tämän paremmin. Eihän se opi sitä tekemään täydellisesti heti. Mutta mä oon monesti tosi hämmästynyt siitä, että okei, nyt se tekee tämän jo paremmin. Mutta mä en myöskään enää oleta sitä, että okei, no nyt se tekee, että se tekisi sen tyyliin jo viikon kahden päästä, tai vaikka edes puolen vuoden päästä jotakin tiettyjä asioita, että se tekisi sen siinä vaiheessa täydellisesti, kun mä tiedän, että ei se tee sitä. Eli mä oletankin siltä hevoselta paljon vähemmän, jolloin sen on paljon helpompi saavuttaa ne minun asettamat tavoitteet sille. Ja silloin se on mukavaa, että jos mä odotan aivan hirveän paljon, niin mä turhaudun, kun mä en saavuta niitä. Ja sit kun mä turhaudun, niin mä taas sen turhautumisen sitten valutan siihen hevoseen, ja sittenhän se on ikävää meille molemmille. Kun mä turhaudun, niin kohta se turhautuu se hevonenkin, koska siis ikävää on, koska molemmat on tyytymättömiä siinä vaiheessa. Mutta jos ollaankin sillä asenteella, että hei vitsit, oikeasti se meni paremmin tänään kuin eilen, ja sitten taas, että voi, että taas meni paremmin, niin se hevonenkin alkaa olla, että hei vitsi, tämähän on oikeastaan kivaa tehdä tällä lailla tämän ihmisen kanssa, että kun sehän on ihan hyvällä tulla, että vasta kun mäkin tälleen teen, että mun mielestä hevoset kyllä hyvinkin myöskin niin kuin tunnistaa meidän tunnetiloja ja pyrkii varmastikin sillä tavalla, olen vähän mieliksikin, totta kai riippuu vähän luonteesta myöskin, mutta se, että ootko sä pahalla päällä vai hyvällä päällä, niin ihan varmasti vaikuttaa myöskin siihen, että haluaako se hevonen tehdä sulle asioita. Niin se, että kannattaa monesti itseään myöskin motivoida siis siinä, että oletat ja odotat vähemmän ja olet positiivisesti yllättynyt, kun saavutatkin jotain. Vaikka pieniä juttuja. Niin. Sellainen tuli tosiaan mieleen, että niitä pienistä edistymistä kannattaa olla iloinen, palkita hevosta ja edetä niissä pienissä portaissa, niin sitten tulee hyvää ja hevonen voi rennommin oppia ne asiat. Ja tulee vahva perusta. Hyvä, kiitos, että kuuntelit.